Joo. Vieläkö kyllä? No. Tuliko yllätyksiä itsellä kanssa? No oli Tuntuuko ainakin hyvä omalta? kelkka, että noin pitkän niistä selittää sitä. No, katsotaan mitä me saatiin irti. Laukauksessa ei ollut mitään. Kuivas niin kuin vaikka painaa äikin. Ei vaan laukaus varmaan. Juoksepäästelyssä ei ollut mitään. Juoksepäästelyä avoin koira. Mut sitten kovu pehmeys. Temperamentiltaan puhtaan vilkas sinne ja asioita oikea-aikaisesti oikea suunta. Tässä täällä nyt. Hermot, onko ne hyvät hermot? On sillä. Siinä on kakkosen hermot, se on tasapainoinen koira. Minkälaista piippoista eikä se puhalla missään. Elikkä ne on +2. Taisteluhalu, onko sitä? On siinä sitäkin. On kyllä. Ei se ole enempää kuin suurempi. Se on +3. Tää koira taistelee ja tää koira tarttuu kiinni ja se on sillä ei ole mukluttelemissa eikä mistään. Sitten tää Acre-alue sitten, niin puolustus kuin terävyyskin, niin onko sitten tällä meidän tämmöiset siistit pikku hyökkäilyt ei mene perille se koirille. Se on henkisesti vahva koira ja todennäköisesti sille pitää lähestyä ja häpätä sitten ihan kohtuullisen raivokkaasti, kun se olisi kaatunut. Niissä se ei kummassakaan, niin molemmat on pieniä +1. Kyllä se haluaa sen verran, kun sun katsoo, että mikähän tuo on se sinne päin katsoo, mutta ei se niin lähde kantaa ottamaan. Ja tuossakin niin se sitten kun mä sen lopetin, että piiskaa heittää kästä, niin se periaatteessa painoi niin tavallaan syliin. Minkälaista ongelmaa. Ja sama oli tuossa terävyydessä, semmoisen pienen matalan murmatuksen piti hetken aikaa, mutta ei se fyysisesti lähtenyt, vaikka Reijo pyörähti sen takapuolelle, että se joutui nyt heittämään ympäri tuossa seinällä, mutta ei se lähtenyt sitten niin kamppailemaan vastaan. Ja toimintakyky sitten tuo pimeä huone ja tuo kelekka, nuo kaksi, eli kelekalla jäi se haukku päälle sinne ja sitten se aikansa siitä selvittiin sitten tuohon päämäärään. Ja pimeässähän nyt ei oikeastaan ihme, että siellä sinne vähän annettiin ääntä ja katsottiin, että vaikuttaako se sen toimintaan sinne mitään. Eipä se suuremmin vaikuttanut sen, että se pyörähti sillä ympäri. Sitten tuli ulos. Mutta tässä nyt kun kokonaisuutta ajatellaan, kun me haetaan niitä isompia arvosanoja ominaisuuksia, niin terävyyspuolustus, sinne olisi kaivattu vähän lisää saadakseen kokonaistoimintakykyyn hyvää arvosia. Eikä se on näillä näytöllä kohtuullinen. Lomakepisteet ja miinuksia ei missään, ja kun perusasiat on kohdalla, niin 215 pistettä. Herra Jumala! No hermot tekee jo 71. Hyvä. No. Kiitos. Kiitos.